Tässä videossa minä pelaan Brawl Starsia ekan kerran koko elämässä. Mennään ekaan peliin. Noni, täällä ollaan. Noni, mitä vittua? Heti tulee jo eka vihollinen. Ammutavassa. Oi. Oho, no se. Noni, ja nyt tommonen jousiampuja. Oho, no sekin lähti. No ihan helppo peli. Oon mä nyt maailmanmestari. Turpaa saa. Noni, otappa turpaa. Tää on helppo peli. Eka voitto. Yes. Oho, nyt tulee uusi rämäpää. Mikäs tää on? Tää on tää karhunainen. Oho, sen nimi on Nita. Mennäänpä pelaa vähän jalkapalloa. Noniin, aletaanpa pelaa jotain jalkapalloa. Okei, lähdetäänpä toi pallo. Koska pitää mennä tekemään maali. No toi nyt otti se. Se varmaan dilautuu. Vai mikä te? Kuole. Oho, eka maali. Mä oon maailman paras jalkapalloilija tässä pelissä. No niin, tuleeko toinen maali heti putkeen? Siellä on tommonen kitaramies, tuo on meksikolainen. Käympä, noni, jes, toinen voitto. Nyt mä speedrunnaan nämä 2 peliä ja mä voin kertoa vähän tästä kanavasta. Moi, mä oon Seppo ja tänne kanavalle tulee kaikenlaisia videoita. Pelivideoita ja voi tulla ASMRiäkin.